Jere Henriksson, tervetuloa taloon. Kiitoksia paljon. Millä mielin nyt, kun tiedetään, että pelaat täällä loppukauden lainalla ja ensi kaudelle on sopimus? No tosi hyvillä mielillä, että toi 2 viikkoa tuossa 3 peliä, kun olin lainalla, niin tykästyin kyllä. Sain tässä hallilla olla niin ukkoihin ja staffiin, että hyvin otettiin vastaan. Ja sitten kun tuli mahdollisuus, että saa vielä niin kuin pitempäänkin olla, niin totta kai sitten niin kuin hyväksyin. Eli päätös oli helppo? No se oli tosi helppo. Ja sit kaupungista en vielä mitään tiedä, mutta Tuulola Joni nimitti Hämeenlinnan Suomen Pariisiksi. Sitten pitää vähän tuossa nyt on aikaa niin selvitellä, että pitääkö väite paikkaansa. No niin. Mitäs ekat pelit on omasta mielestä mennyt? No totta kai se on, kun tuut uuteen joukkueeseen, niin vähän on niin kuin erilaista niin kuin taktiikkaa ja peli on vähän erilaista. Mutta kyllä musta tuntuu, että niin kuin koko ajan pääsit paremmin mukaan ja sit, ei tarvitse kuin kysyä vaan ihan keneltä tahansa, niin kaikki kyllä auttaa ja kertoo, että mitä tehdään. Niin musta tuntuu, että tästä nyt lähdetään niin kuin vielä parempaan suuntaan. Minkälaisia hahmoja tuolta kopista löytyy? Kivoja hahmoja, että hauskoja ja sitten on vielä niinku vähän semmoista hiljaisempaa ja vähän laidasta laitaa. Että siellä niinku ei välttämättä ole kukaan semmoinen, joka koko ajan on äänessä, että siellä niinku vähän vaihtelee se, että mun mielestä hyvä juttu. Täällä käydään nyt kovaa kapinaa pudotuspelipaikasta, niin miten Jere auttaa joukkuetta playereihin pääsyssä? Tuon luisteluvoimaa ja pyrin auttamaan sitten joukkuetta, että saisi jonkun pisteenkin tehtyä, että ne on vielä vähän jäänyt vajaaksi tässä ammattilaisliigassa, että pyritään sitten muuttaa se asia täällä. Sä oot pelannut nyt 3 peliä täällä ja pelkkiä voittoja tullut sinä aikana. Mitä joukko on tehnyt oikein pelien sisällä? No kyllä se on lähtenyt ihan niin kuin siitä yhteispelistä ja kovaa kamppailua ja hyvää puolustamista ja hyviä vastaiskuja ja oltu tehokkaat maalipaikkoissa ja veskari on pelannut hyvin leveet sitä kautta. Tällä kaudella olet pelannut Tapparan paidassa 3 peliä kerhoa vastaan, tehnyt niissä tehot 1+1. Täällä on nyt tullut 1 syöttöpiste. Kuitataanko tänään tilit tasan, kun ei ole vielä maaliin tullut tänne, niin että ollaan +/-0 sitten? Koskaan mä en lupaa maaleja, koska sit sitä ei ainakaan tule, mutta yritys on ainakin kova, että kaikki niitä haluaa tehdä. Ja jos paikka tulee, niin kyllä me sitten laitetaan kiekkoverkkoon. Kuka sun joukkuekavereista on tänään erityisen lämpimällä pelipäällä? No mä seurasin Nurmea tuossa aamujäällä ja sillä ainakin näytti putki kulkevää ja kiekko lähti ihan kovaa lavasta. Et pari ylämummoa. Et mä veikkaan, että siinä voisi olla tämän päivän 3 leijonaa. Kiitos Jere, ei muuta kuin tsemiä peli. Kiitos.